Tervetuloa, minä olen laittanut videoita uudelle levelille, ehkä, mutta sen pidemmittä puheitta. Let's game on! Aivan varmasti juu. Eihän näillä paskoilla kehtaa kovin isoa peltoa tehdä. Varsinkin kun peli ei tallentanut edellistä kertaa ja joudun nyt vetämään uusiksi. Annetaan rengin vaan hoitaa, kun on tuo aika kortilla, you know. Kun tässä tuota nurmikkoa on ympärillä, niin voin sitä hyödyntää suht nopeaan rahan saantiin. Paremmin siitä saa silagella, joten sitä siis teemme. Ei sitä montaa aumallista tarvitse tehdä, sillä saamme jonkinlaisen viljapuimurin ja peräkärrit. Sen jälkeen luulisi viljasta kertyvän niin paljon, että pärjäämmekin jo ja voimme laajentaa tilaa kunnolla.